Tää talo on vähän huonossa hapessa. Tää on palanut ihan kunnolla. Huonos hapes. Puutkin on vähän saanut kyytiin. Tästä ei taida enää saada kalua. Uuni päälle. Tai sitten joku on vähän uunittanut vähän liikaa jotain makkaraa tai jotain, mitä sitten uunittaakaan. Joo, siinä on vähän puutkin ottanut lämpöä. Tää jotenkin näyttää, että tää ei vissi ollut ihan hallittu nuotio. Katso, on kyllä vähän saanut. Ei hitti, tai no hittiä, tai sit hiittiä. Koivu on saanut vähän hiittiä. No nyt hyvä, oikeastaan hyvä, että meni pilveen nyt toi. Aurinko. Sitten tuolla on vähän kuusetkin ottanut hiittiä. Heat is on. Mikäs se oli toi biisi? Glenn Frey, mikä se oli? Vai kukas se oli? Heat of the moment. Asia. Oho, ensin kompastuu. Siinä on vähän kuusetkin ottanut hiittiä. Ja siellä on hieno graffiitti. Tuo vihreä ruohikko aika hienosti tuohon änkytä jotenkin. Oho, niin se kompastuu tuohon oksaan. Katsotaan tätä hiittikuusia täältä.
No niin, ja katsotaan äkkiä tätä hienoa graffiittia, ennen kuin toi aurinko tulee sieltä vastaan. Änky. Semmonen. Joo, semmonen katsaus. Käsivaralta tää on vähän... Tää ei oo mun... Ehkä se... vahvuus. Tai yritän mahdollisimman... ettei heiluisi ihan älyttömästi. Mutta... kyllä kai se aina vähän heiluu, vaikka kuinka... Se GoPro on kyllä uskomaton, miten se... Vaikka muuten se on aika paska, semmonen vähän niin kuin lelu. Mä aina haluaisin käyttää sanaa lelu. Kamera. Tai ainakin kuvanlaatu nyt on. Ja äänenlaatu nyt on. Omaa luokkaansa negatiivisessa mielessä. Mutta kuvan vakautus, voi jessus, se on niinku ihan omaa luokkaansa myös hyvässä. Niinku, nää on ihan vitne tässä. Vaikka se on kiinteä, se objekti on, mun mielestä ei se siellä heilu, kellu mitenkään. Niinku näissä oikeissa videokameroissa. Silti näissä on ihan paska. Ei heiluu kuin heinä seiväs. Vaikka toi kenno tuolla niinku olevinaan tai niinku siis GoPro on aivan omaa luokkaansa. Kuvan vakautta änkyy vitosversiosta lähtien vai oliko se kutosesta? Moikka.